Olemme Pykejässä. Suomalaisia ja perusti tämän kylän. Tässä on Jäämerenlahti, tai tää on oikeastaan Varangin vuonoa. Ja nyt on laskuveden aika, niin tossa on aika kaukana toi vesi. Täällä on pelkkää kalliota. Tuolla kalliolla ei kasva mitään ja tänne kun tultiin äsken, niin ei ole kuin vaivaiskoivua ja kiviä ja musia ja ties mitä. Ja täällä on maaruskaa. Tästä näkee hyvin. Tommosta kalliota on ihan vaikka kuinka paljon. Tämä on näköalapaikka, jonne pysähdyimme ennen kuin menemme syömään tonne Pykejän kylään. Täällä tuulee aina, nytkin tuulee. Ja täällä on kuuluisa sauna, jota lämmitetään. Ja sinne on toivomus, että kaikki toisi tullessaan puita. Täällä on pulapuusta. Ei kasva mitään kaadettavaa puuta. Vaivaiskoivuja vaan.